Siinä on aika paljon haasteita, että suomalainen opettaja nauttii autonomisesta asemasta ja se on hyvä. Samalla kuitenkin johtajuuden, johtajuudelta vaaditaan aika paljon eri, eri juttuja kuin, kuin sellaisissa maissa, joissa opettaja oikeasti on aika siinä koko järjestelmän talutusihnassa. Tätä johtajuutta meillä on vähemmän. Ja mä en edes sano, että se on suoraan, niin kuin, että meillä on huonot rehtorit tai huonoa johtoa hallinnossa. Mä sanon, että loppujen lopuksi se asettaa vain opettajan semmoisen tilanteeseen, että sen pitäisi kyllä oikeasti se arvostuksensa ja kaikki kantaa hienosti ja pystyä niin kuin johtamaan itse. Ei johdakaan niin kuin koulun kehitystä vaikka edestä, niin kuin rehtori tekisi, vaan on siinä niin kuin omalla toiminnallaan rakentamassa joka päivä pedagogiikan hyväksi. Ja, ja tota, se kiire ja kaikki tämmöinen niin resurssien puute ja sitten semmoiset reunaehdot, niin näitä itse kun tapaan opettajia erilaisissa koulutuksissa ja, ja tapahtumissa, niin näitä kuulen aika paljon. Ja samalla niin kun ymmärrän, että periaatteessa näillä pitäisi just pelata samaan aikaan tietää, mikä on ideaali, oma ideaali sille hyvälle opetukselle. Mitä on hyvä oppiminen ja miten mä pystyn tämmöisessä... Äh, Koulu nimisessä instituutiossa sitä tekemään siten, että se kantaa vähän laajemminkin hyvää. Että ehdottomasti se omassa luokassa hyvät oppitunnit, niin se ei oikeastaan ole vielä se juju, vaan ehkä pitää pystyä siitä katsoa pitemmälle ja isommin sitä tilannetta. Oma koulu, muut opettajat, vanhemmat, yhteiset ympärillä.